Niin, hyvää aamua. Mä oon viikon alkua, tulin tähän ja tulin Kinderista, joulukalenterista, tästä isosta, tuli tämmönen suklaa, lähetään testaileen. On kyllä viisertäviä suklaa, on hyvänmakuinen suklaa tämä, on. Sulaa oikein kahvin kanssa, sulaa suuhun kahvin kanssa. Tämmöstä ja mulla tässä sivussa, täällä sivulla roikkuu vaatteet, lenkkivaatteet oli tossa, ne on tuulettumassa, jos kävisi heittämässä jonkun lenkin. Kun ei tiedä yhtään, että heittäisikö lenkin. Ja kun tälle päivälle puhuttiin, että tuulee ja olisi vähän semmoinen ilma ja tällaista. Ja sitten mä otin tähän, mitä oli tullut eilisiä mainoslehtiä, Prisman lehtiä ja sitten hyvää joulua, Gigantin lehti. Ajattelin vähän tässä näitä katsella kahvin lomassa, että mitä näissä on. Prisman lehdessäkin, mitä tässä näissä on. Ja alkua mä tästä vähän katselin, että mitä Prisman lehdessä on. Ja täällä Prisman lehti yrittää myydä tällaisia tuotteita, potkukelkkaa ja tällaisia, mutta ei mene kaupaksi. En puhu siitä sen enempää. Ja tossa mä just katoin uutisia eilen. Niin uutisissa, ennen kuin se alkoi se tellus, niin uutisissa just oli siitä, että tänäkin vuonna joulumyynti menee penkin alle. Ei oikein joulumyyntiin perännyt ihmisiä. Taantuma on tulossa. Tää on toinen joulu ja ensi vuodeksi tulee taas lisää joulutaantumaa. Että ei oikein myynti ei vedä. Ja tällaiset, niin kuin just nämä tällaiset joulutuotteet, mitkä pitäisi ihmisiä niin kuin vetää myyntiin, eli nämä luistimet ja sitten nämä potkukelkat ja tällaiset, niin kuin niiden myyntikin menee näin talvella, mutta kun ei mene enää, ei siitä sen enempää niistä. Sitten mä katsoin täällä, että täällä olisi PS-pelikonsoli, 199 olisi PS3 ja 399 olisi PS4. Ja Xbox on täällä Xbox Onlykin 399, että ei mitään pahoissa hinnoissa, siinä on niitä hintoja sitten vähän. Ja kun tonne kattoo, ottakaas nyt kun mä saan teidät näkymään, jos te haluatte näette, ottakaas nyt miten mä teidät saan näkymään. Ottakaas hetki. Noin, nyt se on kaikista ylempänä miten sen saa. Niin tosta kun kattoo, niin kyllä kohta tuulee. No niin, nyt sen näkee, että kyllä huipulla tuulee. Eilen ei tullut yhtään. Mukava lenkkeillä, kun ei tullut sellaista tuulenpidettä naamariin ja oli mukava lenkkeillä, niin tommosta. Kyllä siellä tuulee vaan. Ei tuulesta mitään sen enempää. Vaan saa siitä tuulesta enempää. Sanoin vaan, että siellä on tuulinen ilma ja sillä siisti. Nyt ei ulkoilma haittaa mitenkään tässä. Ja Ai. No voi juman kautta, kun nää on nää zoomit niin saatana. Ei pitäisi leikkiä olla zoomeilla saatana. Yhtään ei pitäisi olla zoomeilla leikkiä, mutta ei voi mitään, se jäi nyt zoomi päälle. Mutta niin. Joo, niin sitä mä olin tässä näin mietin jo eilen, kun mä kävin lenkillä. Ja mietin tässä jo pitkään, että polkupyöräilystä mulle tuli mieleen se, että mä oon miettinyt sitä, että mä olen jättänyt jo tän vuoden polkupyöräilyt väliin, että eli että polkupyöräily olisi tältä vuodelta ohi. Ja pyöräillään taas sitten kesällä, keväällä,
ensi vuoden puolella sitten polkupyöräillään taas paremmin sitten, että mä oon laittanut polkupyörän ehkä talviteloille ja niin kuin tämmöstä, niin pyöräillään sitten keväämällä sitten paremmin. Eli että kun alkaa kohtalo, niin kun on liukkaa, että tulee, että jos tulee nyt pakkasta, niin maat on jäässä, ettei sitten taas kaadu polkupyörällä pahemmin, kun mulla on niin liksit renkaat, että ei tarvii paljon olla liukasta, kun meikämaiden on pyörän kanssa mutkalla tuolla maassa ja polkupyörä on ihan mutkalla, niin en viitti ottaa sitä riskiä, että kaadun taas uudestaan ja sitten on pahemmin jalka, pahemmin on damakea saaneena tossa sitten ja mun jalat tulee murtumia tai hiusmurtumia tai mitä nyt sitten tuleekaan tai aivotärähdystä tai tällaista, niin ei siinä, onneksi siinä ei pahemmin mulla käynyt, etten päätä lyönyt, kun en käytä sitä saatanan polkupyörän kypärää, kun se on niin vammaisen näköinen. Polkupyörän kypärä on perseestä. Minä en siitä tykkää ja se on piste. Se on mun mielestä ihan perseestä se polkupyörän kypärä, kun sen laittaa päähän, niin harakatkin sille nauraa, mutta en ota siihen sen kantaa enempää. Näin. Eli, ja mä olen kyllä nähnyt semmoisen tapauksen, missä poliisit, meille oli kerrottu koulussa, kerrottiin minkälaista järkeä tapahtuu, jos et käytä polkupyörän kypärää. Ja sitten kun polkupyörä menee rikki, niin minkä näköiseksi se menee, kun tulee kolari tai kaatuu. Niin tiedän kyllä, minkälaista se on, kun se menee polkupyörän kypärä hyvin suojaa kyllä. Mutta voisi tehdä sellaisen polkupyörän kypärän, että se on niin kuin mukavan näköinen. Sellainen suippomalli, kun laitat päähän, niin sillä jo harakatkin nauraa sinne polkupyörän kypärälle. Että ei se ole semmoinen standardi, että sitä kehtaa kaikki käyttää päässä. En ole koskaan pyöräilykypärää pitänyt päässä, enkä tule koskaan pitämään sitä päässä. Vaikka olen kuinka kaatuillut polkupyörällä, niin silti on ollut onnea matkassa, ettei ole pahemmin tullut polkupyörällä aivotärähdyksiä kuin kaatuillut polkupyörällä. Joo, mä jatkan tässä näiden lehtien lukemista ja tässä katselen näitä, tossa olisi GoPro, mutta tästä uudesta GoProsta vielä sen verran nopeasti, että tää on ihan ok toi uusi, joka maksaa 150, se on ihan ok, mut siinä on se huono puoli, että GoProta ei saa tuosta kotelosta pois. Se on tuossa kotelossa kiinni ja sitten se pitää vaan toivoa sitten, että tuo kotelo säilyy ehenä, että jos sulla menee kotelo paskaksi, niin sulla menee kamera paskaksi sitten samalla sitten siinä. Juu, ei sitten siinä sen kummempaa, eli että polkupyörä on jätetty nyt talviteloille ja katsotaan sitten ensi vuoden puolella, kun taas pyöräillään sitten, että nyt vaan sitten mennään hissukseen tuolla kävellessä tuolla ja meinasin kans tuolla kun eilenkin, kun lähdin kävelemään, en kuvannut, niin meinasin liukastua tuossa, kun lähdin kävelemään vähän semmoista, ei nyt mettäreittiä, mutta semmoista pelto-osuutta, sit siinä oli pelto-osuutta, en huomannut sitten, vasta huomasin, niin siinä oli lunta ja lumen alla kuraa ja astui siellä lumen päälle ja kuran päälle ja sitten vasen jalka lähti jalat alta ja meinasin tehdä spakaarin tuolle pellolle, että meinasin tehdä spakaarin, niin kyllä otti jalkaan kyllä sen verran vasenta jalkaa pohkeeseen, että mä ajattelin, että nyt kun menee jalka, kun meinasin kaatua. Saamari, kun ei jalat pidä yhtään ja sitten meinasin liukastua siinäkin jo. Näin. Ei onneksi siinäkään pahemmin käynyt, mutta meinasin horjahtaa ja kaatua tuo lenkillä. Nyt saa olla varovasti tuolla, kun tulee sitä liukasta ja mustaa jäätä tulee tuohon asfaltille, niin kun kävelee tuolla, niin pitää olla tiukkana ja pitää sitten, että pitää hiokot, tai pitää olla tiukkana, ettei kaadu tuolla sitten, että näin, eikä se sen kummempaa. Mä jatkan kahvin nauttimista, jatkakaa te mitä jatkatte ja onko teillä jo alkanut se joululoma jo, että jos joululoma on alkanut, niin hyvää joululomaa kaikille aloittaville ja viettäkää rauhallista, valvokaa myöhään, nukkukaa pitkään, tehkää, pelailkaa, ulkoilkaa mitä ulkoilette, mutta ja tällaista ja ei tässä sen
ihmeempää, että mä tästä katselen nää lehdet tästä läpi ja mitä täältä on näissä lehdissä. Ei tässä nyt oikeastaan mitään tässäkään lehdessä ollut mitään sen ihmeempää Prisman lehdessä. Ja Giganttikaan ei varmaan meidän mitään tarjoile, että ei tässä sen. Joo, ei tässäkään sen ihmeempää ole, että partakoneita tässä nyt yritetään kaupata pirusti, että ja sellaista. Joo, ei siinä sen kummempaa, niin mä jatkan tästä tämän päivän ja katselen tätä ilmaa tässä parvekkeelta ja lukasen Gigantin lehden tästä rauhassa läpi. Ja ei muuta kuin hyvää joulun odotusta ja joulua kaikille, ja se olisi 9 päivää enää sinne jouluun asti ja tollasta, niin ei sitten kummempaa, niin pistetään se, tehdään näin, eli tänään olisi sitten virallisesti polkupyöräpyöräilyt nyt ohi, eli en viitti sitä riskiä ottaa, että menisin kaatuun tuolta, kun ei tiedä, onko siellä tiet liukkaana nyt, kun kuinka se pakkanen sitten tulee ja maat jäätyy, kun vähän sataa vettä. Nyt kun sataa vettä, sitten tulee pakkasta ja jäätyy, niin sitten on heti ollaan polkupyörän kanssa siellä. Onneksi ei pahasti mennyt polkupyörä paskaksi. Tai ei mennyt mutkalle mitenkään sillä, että olisi pahasti kaatu. Näin, että täytyy nyt onneksi siinäkin oli niin kuin onni matkassa, etten löynyt päätäni, niin kun mä kaaduin siinä polkupyörällä kyljelleni siinä, niin olisi siinä voinut pahemminkin käydä. Kun ei ole sitä polkupyörän kypärää, kun ei osaa tehdä sitä sellaiseksi, mitä kaikki kehtaa pitää päällä. Kun se on niin sellainen kypärä, että huhhuu, mutta se tietää, että se suodaa, mutta kun on vaan niin jääräpää, että on semmoinen, että sitä ei kehtaa pitää, niin sitä ei kehtaa pitää, ja sillä siisti. Ei muuta kuin oikein hyvät viikonalut kaikille ja tällaista. Ja tossa noin viikko sitten saatiin ostettua kans yli 12 kilon joulukinkku odottaa jouluaaton paistoa. Ai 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 ai, yli 12 kilon, ai ai. Joo, ei mulla sen kummempaa, että mä jatkan tästä. Toivottavasti tulisi semmonen hyvä sää ja ei mitään muuta kuin pakkasta odotellessa ja näihin kuvia tunnelmiin täällä.